muuten jätkät. No. Se on nyt tota... Pleikka nelonen. Tunnelma katossa. Joten... One question for you. All of you. No. Visetys. Lempparit PS3-pelit, koska nyt kohta meidän PS3 on niinku tota... ei vanhaa sukupolvea, mutta tulee niinku... Se on rinnakkaissukupolvea edistyneemmän konsolin kanssa. Siis yksinoikeus Pleikkari 3 pelit vai? Joo. Ja nimenomaan siis Exclue ja miksi? Tän tän tän. Journey. Aika hyvä. Aika sillai self-explanatory myös, että niinku minkä takia Journey. Varmaan Metal Gear Solid 4. Sä oot muutenkin tommonen miks Metal Gear hateri. En mä heitteri. Oppas. Enkä ole. En mä vaan tykkään niistä. I see a hater when I see one. Ei kun I know a hater when I see one. Ite oot heitteri. Mikä oli muuten outoa, miksi et sanonut Metal Gear siinä? Mä odotin, että sä olisit sanonut Metal Gear siinä muun tiimin haastattelussa. Joo, ei siis ei mulla itsessään niin vastaa mitään, koska mulle toi niin kuin nelonen oli vaan semmonen, että sitä tuli silloin kokeiltua. Ja siinä oli juttuja paljon, mistä mä tykkäsin, mutta se lore tietysti meni itseltä aika lailla ohi. Ja sit mulla vaan jäi se tota, housunpasko ja semmoiseksi esimerkiksi. Et se jäi sen takia mulle hyvin mieleen esimerkkinä, koska moni oli silleen, että niin, no, mutta kun tässä on se backstory. Ja mua, että sä et hiffaa tätä juttua, mutta sitten niin kuin at the end of the day se on niin kuin housuu tota, ruuhkapaskova äijä. Joo, on ripuli. Tosi hienoa. Ja sitten backstory on varmaan niinku uskomattoman mielenkiintoinen. Ja en ole yhtään sarkastinen. Se on vähän niin kuin Metal Gear Loressa, meidän Andy Serkis. Vähän niin kuin. Joo. Ei siis, ei mulla tosiaan mitään niinku heittiä Metal Gear-sarjaa kohtaan. Mä en vaan niinku oo siihen oikein päässyt sisälle. Plus sit se, että kun just katso niitä välidemoja siinä, niin on silleen, että I am so confused Niin, mä en tiedä, mä oon niin ines siinä Metal Gear Geneset. All of it makes sense. Ja mitä vikkaa. Ja toinen on, mikä on ihan PS3-exclu, niin Valkyria Chronicles. Niin mikä joo. On ihan saatanan hyvä strategia. Joo, sit tuli semmoinen kunnon sleeper hit. Kyllä, ja pelkästään aika siis harmillit sinänsä, että sitä ei julkaistu millekään muulle alustalle, koska se olisi ollut... Varmasti sen jälkeen, kun se julkaistiin, niin olisi myynyt ihan sikana, kun se rupesi saamaan tosi hyviä arvosteluja. Eikö Valkyrie Chronicles julkaistu PSP? Ei, se on PSP, Valkyrie Chronicles 2. Ja se oli exclu PSPlle. Which is weird. Mä ostin sen, niin mä joudun lainaan duunikaverit PSP mua pelastaa. Aivan. Mut siis se oli... Mikä sulla on nyt sen käden kanssa? Sä oot selkeästi... Mä lasken tässä, että mä keksin. Mä oon keksinyt 4. Mä en keksinyt, ei mulla pissi mitään muita tässä. Uncharted ei sanottu. Ei oikeastaan. God of War, Dead Space 1. Ei ole yksinoikeuspeli. Dead Space 1 yksinoikeuspeli. Tuliko 1 mukaan boksille? Joo, ja PClle. You crazy man. Mun moka. Onko se, että Dead Space 1 ei tullut? Tuli. Joo. Mä oon boksilla pelannut koko tämän. Mulla on se boksilla. Mulla on PC:ssä. Olen kännissä. Mulla on siis 3. God of War, Uncharted ja Ratchet & Clank. Tai siis Ratchet & Clankit. Jason & Sly? No, ei oo vielä, koska ei oo yhtään niin, PS3-slaista siis tullut vielä. Niin. Mut siis God of Warit, siis ja mun suosikki on 2. On mun siis puhuttiin PS3. Niin, ja 2 on 2. peli, et sinänsä... Sille ei voi sanoa, mutta siis joo, 3. Ei koska HD-remake tuli PS3. Ja Slide. No on Slidekin tullut sitten PS3. Totta muuten. Niin. Ihan totta. Niin, joo, mutta mun pelin Pleikkari 2. Ikko sanoi, että Slide 3. Kalussus. No niin, mutta... Son of the Enders! Okei, yritetään pitää noin HD-remakeit nyt sillä lailla. God of War Uncharted. Mä en oikein kaipaa Pleikkarit mitään muuta. Siis, mä tykkään Unchartedista oikeastaan sen tarinan takia. Ja... Se on se, että mä ymmärrän Jasonin sen semmoisen niitä pelejä kohtaan. Mulla on ihan sama homma. Niin, mutta siis se räiskintä, mitä on siinä paljon. Oikeesti. Minä en vihaa Metal Gear Solidia, enkä mä keskari pystys Unchartediin. Uncharted on mun vaan niinku tosi yliarvostettu. No joo, ja siinä on, varsinkin kakkosessa on tosi ärsyttäviä niitä semmosia
set piece momentteja, missä tuntuu, että se niinku, neljännen seinän takana oleva ohjaaja on silleen, että sun piti kääntyä vasemmalle tuossa, mutta sä käännyit oikealle, joten nyt tulee instakilli, joten repästäänpä sut nyt hiuksista vittuun tästä immersiosta. Okei, mutta Uncharted God of War. God of War, mä... Mä tykkäsin Uncharted 2, se oli ihan ok. Paitsi ne smurfit lopussa oli vähän sellainen. Siinä vaiheessa joutuikin näyttää jo silleen. Ja loppubossi oli silleen... Ykkönen on mun mielestä edelleen ykkönen. Mut ykkösessä kanssa se loppubossi oli niin surkee. Niin, mut se ykkönen pelinä on mun mielestä. Tuliko se ykkösessä vai kakkosessa niitä zombinatseja vai? Ykkösessä. Niin just. Se oli kans... Se oli oikein maaginen hetki. Mä en pitänyt. Niin. Kakkosessa tulee niitä smurfeja, kolmosessa tulee niitä tulisia nimiä. Ja sit ne kakkosen smurfit ja se niitten mega sietokyky, kun niitä piti ampua 15 lippaallista. Joo, se oli niin kyllästyttävä. Siis kun se oli vaan tylsää. Ei mua haitannut. Mutta mä oon myös masokisti. Niin mä on kyllä totta. Niin siis ei se nyt ole sitkin, että se on sun vaikea, kun se oli tylsää. Se oli niinku kyllästyttävää. Ja sit kun yhtäkkiä... Eikä siinä ole oikein mitään järkeä. Ei niin. Miksi? Mut, kai se on se, että nois, kuten sanot, mun mielestä Naughty Dog tekee hienoa settiä, mutta niin kuin ollaan puhuttu, mähän nyt on varmaan meistä se varovaisin Last of Usin suhteen. Se on just se, että mä oon noin niin kuin jo ihan perustavanlaisestikin aika, sanotaan, että mun mielipide on aika jyrkkä sen suhteen, että tehdään asiat niin kuin Naughty Dog tekee asiat, niin kuin ne on itse dokumentoidusti sanonut, että tekee asiat, eli set pieceit ensin ja sit niinku rakenne ja tarina sen ympärille, mikä on... Mä ymmärrän sen, että miksi niin tehdään, mutta mä oon kans nähnyt niin pelaajana first hand, että miten toi sit, niin kuin tekin olette nähneet, että miten toi sit kans voi kusta niihin muroihin aika rankastikin. Niin. Mutta God of War 3, jos nyt otetaan tämmönen, että missä on niinku set piecein eteen, joo, ja rakenne ja flow, ja sit kans se jatkuva, oikeesti mikä sun on nyt niinku... Eikö sä puhunut God of War 3? I don't give a fuck. Mut se on ihan törkeä. Se on ihan mielettömän. Se on ainoa God of War, mitä mä ois pelaa. Sit se pelaa jotain vitun varastolaatikkojen siirtelypeliä. Tää oli ihan sairaan hyvä, tää matki niinku on normaali työelämää, kun se siirtee laatikoit varastoon. Ei koskaan kiinnostanut. Ei, siis mä ollaan ihan suutsen HD. Niin. Remakein ykköistä, kakkoista. Niin ja sit jos nyt ollaan reiluja, niin sit ihan yhtä lailla niinku... Mika olisi voinut heittää ton saman, että kun mä en niinku pääse MGS:ään sisälle. Niin mä tiedän. Niin, että se on se, että et, okei, se on niinku iso sarja noin, mut sit ei vaan kolahda välttämättä. Se on se, että... Ihan jo sekin, että mähän dikkaan stealth-peleistä ihan helvetistä. Niin. MGS ei vaan mulle niinku kolahtanut koskaan. Sit God of Warissakin on se, että ne on helvetin hienoja pelejä. Mm-hmm. Ja mä muistan silloin, kun Govi 3 tuli, niin se oli semmonen, mitä mäkin niinku näytin jengille, kun sit on niinku friendei jo leijopleikka, se oli sitä aikaa. Ja se, että näytä joku, mikä on, niin God of War, sehän on törkeä hyvän näköinen peli. Se on mielettömän näyttävä ja uskomattomat musiikit. Ja siis siinä on se koko ajan hirveä meininki. Se on semmonen, että kun sä näytät sitä, niin se on semmonen hyvä demopeli siihen. Että okei, tässä on, tää on nyt niinku pleikka 3 parhaimmillaan. Mut sit oli aina se, että osa porukasta, mä muistan niitä hetkiä, kun on silleen, että esimerkiksi silloin sen bändin jätkistä oli niinku 3 tyyppiä, ja mä näytin God of War 3, 2 on sellainen pojajajajain, ja 1 on sellainen joo, siis se semmonen, että et vaan niinku se tarttumapinta ei lähtenyt, ei se ollut silleen paskaa, vaan se oli silleen siis semmonen innottomuus, vaan et ei vaan niinku ei mautti. Mä oot käynyt yksin. God of Warkin on varmaan sen peli, se on aika polarisoiva, mä luulisin. Että joillekin, kun se iskee monille ihan superlujaa ja sit joillekin niinku, ei yhtään. Ei siis sellaisia mistä vaan niinku, ihan veitsellä leikattu. Mä pelasin eka God of War 3, sit mä ostin se HD remakein. Mulla ei ollut mitään God of War historiaa, mä koitin pelaa niitä. Mä aloitin PSP:n tosta Ghost of Spartasta. Eikö Chains of Olympus oli eka? No. Siitä mä aloitin. Se oli mun mielestä. Itse asiassa mä tykkään siitä edelleen tosi paljon, musta se on niinku, musta huikia
Mutta kakkonen on suosikein. Suosikein. Mutta kolmosessa siinä oli on varmaan oikeasti. Mun suosikki itse asiassa. Jos niinku eeppisiä kohtauksia hakee peleistä, niin mulla on ja on semmoista elämysmatkaa niin, koko ajan. Mulla on ongelma se, että kun mä tiedän, että mä ratsastan jättiläisen selässä, joka kiipeä vuorta pitkin samalla, kun se huitoo toisen kädellä lentäviä hevosia sen kimpusta, jota vaivaa visvasyylä, jota yrittää hoitaa sen lääkäri jollain antibiooteilla, samalla kun sen lääkärillä on oikeasti joku parisuhde sotku sen ex-vaimon kanssa ja sen ex-vaimon raskana. Niin kun siinä tapahtuu niin paljon ja mä yritän siinä sit samaan aikaan hakkaa niitä kuolleet kreikkalaisia. Niin. Sen takia mun mielestä toi toimi God of Warissa, koska se ei musta mennyt sekavaksi missään vaiheessa. Ei sekava, mutta kun mun on pakko keskittyä sen peliin, niin mä en enää näe sitä loppujen lopuksi sitä mun siitä hevosen hoitavaa lääkärin antibioottia antavaa jätkää, tiedätkö, tätä. Niin. Mulla menee se niinku... Se on sitten taas toisaalta sivusta seuraajallekin varmaan paljon niinku hienompi kokemus, kun sit voi katsoa kaiken näistä. Silloin kun mä pelasin itsestä, niin Karoki katsoi sen kyllä ihan niinku alus loppu vierestä, koska siis se on hyvin hyvin viihdyttävä. Se on. Ja tuosta tulee vähän se sama kuin, jos muistatte, no totta kai muistatte Fahrenheitin. Mm-hmm. Fahrenheitissa oli niitä tosi hienoja elokuvamaisia välipätkiä, mutta ne oli sama quick time eventtejä. Mm-hmm. Niin siinä oli aina se, että sä itse joudut tuijottaa sitä kiinnekohtaa, mihin tulee kuuteen. Niin. Mutta jos joku katsoi niinku vierestä, niin sitten... Heavy Rain meni ihan ohi meikä. Loppupeleissä Fahrenheit meni siihen, että mä yhdessä vaiheessa niin pelasin sen 3 kertaa päivässä läpi. Kun joku tuli aina uusi, kuka halusi nähdä sen. Mm. Se piti pelattaa se loppuudessa meisiä, että mä muistan suunnilleen ne 6 ulkoa. Se voi itsekin katsoa silleen. Mut siis, se on ensimmäisellä kerralla meni aina ihan ohi ne. Ja niitä kerkeä tsiikaa itse toimintaa siihen. Vähän samaa Asuras Rätin kanssa nyt. Siinä on niin sikana sitä tekemistä koko ajan. Sitten sun pitää keskittyä siihen, mitä nappulaa sun pitää painaa minkin hetkellä. Sulla menee kaikki ne siisit anime-tappelut. Meidän pitäisi Let's Play. Mä haluan nähdä sitä vierestä. Niin, no, jos internetin on uskominen, niin meidän pitäisi tehdä Let's Playtä vaikka mistä. Niin. Kaikesta mahdollisesta. Niin. Ja ehkä joskus tehdäänkin, mutta... Sitten kun on 48 tuntia vuorokaudessa aikaa. Niin. Asuras on tosi helppo meidän tehdä, kun se on jaettu niihin episodeihin silleen. Niin. Valmiiksi. Mut joo, Sitten mun pitäisi vaan mennä Sebulle pelastamaan. Mäkin tästä mietin, siis Kovi 3 on itsellä niitä isoja sit noin mä sanoin Journeyn. Mä sanoisin toisenkin kanssa, mikä oli mulle sellainen kolahdus, mihin mä palaan vieläkin itse asiassa aika tasaisesti. Flower. Joo. Sama lafka Flower. Siinä on vaan se, että mun mielestä podcastissakin joskus sanoin siitä, että se on, siinä on edelleenkin se flow ja viipa ja se on niin upean näköinen ja se fiilis semmoinen, että sit jos sä haluat pelata jotain, mutta sä haluat just sen niin kuin täydellisen antiteesin niin. Sille niin kuin Gears of War. Mm. Tai tässä tapauksessa vaikka God of War, niin kuin kaikki on sua vastaan, hirveä eeppinen meininki, ja sit sä meet vaan siellä leijailee ja fiilistelee. Sä sykkeä alas ja rauhoittuu, tai sitten se ei ole semmoinen niin kuin sykkeen nostettaja peli. Ei, mutta se on se on hirveän kaunis ja ilmaisuvoimainen. Ja... Niin, sen jälkeen tuli sitten Journey, että kyllä se That Game Company vaan tietää, mitä tekevät. Peli. Niin on. Journey. Yksi, mitä kukaan ei varmaan sanonut, eikä uskoakseni ei tulisikaan sanomaan, mutta kyllä mun täytyy infoa sit nostaa. Niin. Sit vaan. No totta itseasiassa joo, sori mä unohdin. Mä koko ajan mietin, että mulla on joku mielestäni, minkä mä unohdan. Mutta joo, Infamous 1 on vitsi, mä tykkäsin. Siis, Ne on kans niitä, mitkä mulla ei ikinä iskenyt. No sekin on, mut Infamousin mä ehkä ymmärrän tietyllä tavalla paremmin. Että niinku Infamous, niinku, siinkin on se, että se hahmo saattaa olla sellainen, että se ei niinku Skull itsessään on sellainen, että se saattaa vaan niinku jättää sen pintapuolisesti jollekin vähän niinku kädenlämpöiseksi sen kokemuksen. Mutta Infamous oli mullekin sellainen peli, että mä pelasin sen, niinku, jos on yksi juttu. Samalla esimerkiksi minkä takia mä aina tykkään heikuttaa The Darknessin alkuperäistä, on se, että hyvin harva peli niinku saa mussa sen aikaan, että mä haluan saman tien pelata sen uudestaan kokonaan. The Darkness teki sen ensimmäinen Infamous oli sille, että mä lopputekstit pyörii ja sit mä oon silleen, ja uusiksi. Mulla on Darkness 2 on sama. Mä Sapek 1. Et ne on ne tietyt, mä pistän painoarvoa tuolle, niin kuin varmaan teki. Itse asiassa kaikissa Mass Effecteissä on silleen lopputekstien jälkeen. Aina heti uusi peli. Infamous 2 ei mulle sitä tehnyt, että olisi tullut se fiilis, mutta
senkin mä olen aloittanut uudestaan. Ja ne molemmissa peleissä on semmosia, että siellä on hyviä juttuja, huono juttu. Mun mielestä tietyllä tavalla Infamous 2 oli ehkä pikkasen taantumuksellinen. Että se teki monta asiaa hyvin ja paremmin ja uudella tavalla, mutta monta asiaa sit oli vähän sillä tavalla, että miksi tota ei korjattu tai miksi tuossa otettiin takapakkia. Mutta mä silti dikkasin siitä pelistä tosi paljon. Se oli vaan se alku, että se pari ekaa tuntia mä olin vähän sillä tavalla, että tää ei nyt ei niinku lähe. Ei irtoa. Mut sitten kun se sijappas mukaansa, niin sit se oli meno. Mm. Ja kyllä se sit, kun siellä alkaa tulla niitä uusia povereita ja sulla on tulta ja jäätä ja sähköä ja sulla on ne kaksi bosua siinä, jotka on niinku molemmat suurin piirtein sun kukkelissa kiinni. Että tässä irtoa plus, että siinä on mun mielestä aika jyreä se lopputaistelu itsessään. Sekin on vähän semmoinen, että tosi monta liikkuvaa osaa ja paljon tapahtuu, mutta se on niinku set piece mielessä. Joo. Se on hieno. Se on The devil comes. Joo. Mm-hmm. Niin, eli jos on noita Infamous-pelejä pelannut, niin tietää, että jo niinku tietää ykkösen jälkeen, että siellä on se iso paha tulossa ja sitten kakkonen alkaa kans. No itse asiassa se on hyvä bookendi, koska kakkonen niin alkaa sillä, että se saatat erää sen niinku sen ultimaattisen pahiksen kanssa ja sitten se vetää sua ihan ympäri korvia ja sitten niin sanotusti uusi mäkilähtö toisessa kaupungissa ja sit otetaan joku sen 10-tuntisen jälkeen niin sanotusti revanssia. Mm-hmm. En usko, että tämä on mikään hirveä spoileri, koska se peli muun muassa jokaisessa latausruudussa näkyy se, kun siinä se makee, se The Devil, siis USA-kartta, ja sitten vaan näkyy, että et missä kohdassa se on, kun se lähestyy niin koko ajan New Orleansiin. New Orleans. Mutta se on semmoinen, että niinku tuossa podcastissakin tuli jauhettua tuosta Sucker Punchista ja sitten kuin niinku Phil Resman oli sitten Second Sonista, niin se on joku noissa Sucker Punchin peleissä, niin kuin Slight ja Infamous, että kun mä niitä tässä muistelen, niin mulla tulee vaan niinku sisuskuntaa semmoinen, tämä on vaikea selittää, mutta semmoinen fiilis, mitä ei hirveän niinku usein tuu kohille. Niin. Niissä on joku semmoinen, jokin siinä ilmaisussa on, mikä osuu vaan mulla semmoiseen hermoon, mitä mä en itsekään osaisi sillain tosta määritellä. Ja tiedän, tässäkin on aika pitkä linjaveto, niinku Sly ja Infamous. No niin. Siinä on paljon tapahtunut. Mut niissä on. Kyllä sä sen kädenjäljen huomaat, niin, että se on se. Niin. No mulla on taas varmaan just sama Konamilla ja noissa Metal Gearissa, niin kuin ihan sama. Niin. Se vaan kolahtaa ja toimii meikäläiselle. Niin, osuu johonkin, niin, mikä se sit on. Niin. Niinpä. Liekö sitä edes tarpeen selittää? Niin. Perkele. Ei joo, jos se pygee. No. Me likes. Oikeesti Metal Gear Solid 4 kohta se. Se on niin törkeä siis. Te tiedätte. Ne tietää, jotka tietää. Niin, ne tietää. Mä en muista. Ihan törkeä. Mä muistan aina, että mä katson niitä bossimatsien jälkeisiä juttuja, kun se Mimmi tulee silleen. Ooh, I want you, Snake. Meryl. Ai hitto jätkät, yksi mun on pakko sanoa. No. Tää on semmonen taas, niinku mä en tiedä mitä ootte mieltä. No. Aika hiljasta. Ei, mut mä siis sinne päin. Mm-hmm. Tosi niinku edes yhden askeleen. No. Ei sinänsä sinne päinkään, mut sinne päin. If you know what I mean. Wipeout. No. Tode. Niin. Kyri. Se oli semmonen, että mä joskus Wipeout 3 oli pleikka ykkösellä. Mulla sellainen niinku total mega maximus tajunnan räjäyttäjä. Jopa siihen pisteeseen, että kun mulla on toi 60-kikainen pleikkari. Niin kun siinä on sitä taaksepäin yhteensopivuutta, niin ennen kuin HD tuli, niin mä jossain vaiheessa jonkun Wipeoutin PS1 tai PS2 ajolta löin koneeseen ja ajattelin, että hei nyt mä pelaan tämän, koska totta kai sä muistat, että se on nopein ever ja sulavin ja hienoin ja sit vaan se niinku se näytti ihan siis totaaliselta mörön paskalta. Mut sit kun HD tuli ja sit se Fury lisäri vielä siihen, niin siis Siinä on sitä Wipeout-magiaa. Kyllä. Koska Wipeout on mulle näitä, niinku, tietysti sitä teini-ikäaikaa, sulla on siinä se Pleikka 1, tai no siis, milloin Pleikka 1 tuli? 91 vai 2? Se 3 Eurooppa. Niin mulla on sen muistikuva, että kun mä oon Pleikka 1 saanut, vuosiluku oli 95 tai 96. Mä tiedän sen takia, että mä hyppäsin pleikkakelkkaan niin myöhässä, että silloin oli tullut jo ekat platinumit. Oh.
Mä astin muun muassa Final Fantasy 7 Platinum versiona. Ja myös Die Hardin, missä oli se ensimmäinen, siis siinä oli kaikki niin, kolme juttuja. Joo, joo. Siinä oli se hyvä autopeli ja sitten siinä oli se räiskintä. Die Hard Arcade. Mutta se oli oikeasti siis Die Hard Trilogy. Niin. Siis mutta se oli hyvä. Mutta sieltä tuli sitten just, se oli ihan jees. Mutta siinä oli just, mä muistan vaan, että Wipeout 3 on sellainen, mitä mä niinku vaan hakkasin ihan siis manian vallassa. Toinen semmonen, mistä aikaisemminkin joskus ollaan puhuttu, niin ehkä jos mun pitäisi pleikka ykköseltä sanoa, the peli, Tekken. Niin se olisi mulle... Mulle se olisi Tekken. Sulle se olisi Tekken. Mulle se olisi Siphon Filter. Vanha kunnon Siphon Filter. Sekin oli semmonen, mikä vaan niin mind blown. Mutta joo, siis toi Wipeout HD oli semmonen, että se jotenkin... Se oli... Se... Taas nyt kuulostamatta tosi vammaiselta hyperbolea ylisanajasonilta, niin se vähän sitä niin kuin lapsijasonia herätteli. Siinä oli se niinku... Palu menneisyyttä. Joo, siis se herätti musta niitä fiiliksiä, mitä tietysti mä naivisti kuvittelin, että se vanha Wipeout, kun mä lyhän sen nykypäivänä sinne Pleikka kolmoseen herättäisi, mutta Wipeout HD teki sen. Mitä? Ratatouille. Se loppu. Joo. Mulla on sitten taas... Ratatouille, Pixar-leffa, tosi hyvä. Mä tiedän. Mulla on Wipeout sitten taas ollut aina semmosia, että niinku ei kiinnosta pätkääkään. Mulle tuli, sillä mä niitä tuli... Kyllä, musta oli niin ärsyttävä se ohjaus siinä ja kaikki se, kun mä törmät seinään. Ja niinku, mut sit taas samaan aikaan niin mä rakastin Super Nintendon F-Zeroa ja Nintendo 64 F-Zeroa. Ja musta ne on niin siistejä. Joo, siis ne on niinku niin siistejä. Kyllä mä enemmän F-Zeroista tykkään kuin Wipeout. Eiku, onks se GameCubella? GameCube, GX. Mutta se niin oli mä en koskaan taas. Niin oli, joo, mut joo. Nää on näitä makuasia, koska mulle taas ei ole F-Zero oikein koskaan, vaikka mullakin GameCubelle on edelleen GX. Mikä on sika. Se on tosi hyvä. Mutta mä oon niinku Wipeout. Siinä on se, nyt puhutaan taas, okei, ne on niinku vähän sinne päin. Mutta se on vähän tää, että et jos okei, tämmöstä vertaista käyttäen. Että jos sä et oo säälittävä fanipoika, niin sä osaat eritellä esimerkiksi Gran Turismon ja Forzan, että sä oot pelannut molempia, niin sä pystyt vähän katsoa sen, että okei, tässä ollaan vähän niin kuin samalla kankaalla, mutta pensseli on erilainen ja väriteema vähän erilainen ja näin poispäin. Osaat niin kuin nähdä ne peserot niiden välillä valitsematta sinänsä puolias. Niin. Muuten kuin sen suhteen, että kumpi vaan osuu sulle makuhermoon paremmin. Ja mulle se on näistä kahdesta on Wipeout. Ja teille sitten taas F-Zero, mikä on, se ei ole niinku pois kummaltakaan pelitä, koska se on niin helppo ymmärtää, että niinku sanottu, vähän sama kangas, vähän samanlaista kuvaa maalaillaan, mutta kuitenkin kaikki on ne nyanssit ja sitten kompositio. F-Zero GX on vielä yksi niistä harvoista peleistä, mitä mä en enää ikinä halua pelaa niinku täysin. Koska mä kerran elämäni aikana pelin ne kaikki challenget, mikä ikinä, oliko se kulta vai mikä ikinä olikaan. Ja F-Zero ei tosiaan se melkein peli. Kuolin, siis se melkein tappoi mut silloin. Siis F-Zero on mä vedin, mut mä en enää ikinä halua tästä uudestaan. Se on jossain ehkä friendillä, jossain Laurilla tai näillä, ehkä muistikortilla on siellä semmoseen, ehkä. Mä en enää ikinä tee sitä uudestaan. Mut sä oot tehnyt sen. Niin. It's done. Sä todistit itsellesi, sä pystyt tehdä sen. Täysin ja pelaa melkein kuolin sen takia, mutta se tuli vaan tehtyä. Oikein shitti. Kyllä. Ja oikeastaan yksi pitää vielä tuosta sanoa näin, niin kuin, jos yhden loppukaneetin heittää, niin yksi juttu, mitä mä vaan toivon, että nyt kun Sony just rummuttaa tätä, että entistä enemmän niin kuin yhteisöllisyyttä ja ollaan niin kuin parempaa kytkyä kaikkien devaajien kanssa ja on Jonathan Blow siellä selittämässä Witnessista ja tätä osastoa, niin nyt jos koskaan just otetaan jälleen kerran, toivoisin, että Sony varsinkin se voi tehdä. Ja mä luulen, että jos Sonylla on jo hyvät valmiudet siihen, koska Sonyn myötävaikutuksella That Game Company on nykyään That Game Company. Ja Sonyn myötävaikutuksella PlayStation Networkista löytyi silloin muun muassa Lingering Shadows, mikä on se semipeli, mut demo, semmoista taiteellista outoa ilmaisua, niin just se, että... Se on se mustavalkoinen. Ei se ole musta vaan, se on semmoinen lento, missä on sit iso koira ja kissa ja siis se on semmoinen, se on hyvinkin niinku artsi-fartsi. Joo, mut tosi hyvä ja se oli hieno kokemus, lyhyt, mut
siinä oli jotain semmoista, mikä sai muutkin maksaa siitä, koska joo. Se oli muista, se oli silloin, se ei paljon maksanut, mutta sillä oli niinku paikkansa maailmassa, se oli arvoa. Niin jos yksi semmoinen perintö, minkä mä toivon, että pleikka kolmoselta säilyy ja sitten vaan korostuu ja ehostuu, niin olisi just toi, että kun niinku pelien indie-pelien renesanssi on nyt niinku varsinkin Steamin. Steam on ollut se isoin, joka on sitä puolta nyt avannut kuitenkin niin monella tavalla ja tasolla, mitä ei osaisi tässä edes luetellakaan. Mutta se on konsolipuolella vielä, kun jokaista Braidia ja Limboa ja Lingering Shadowsia ja Journeyta ja Flowria kohden on sit paljon enemmän vielä suhteessa sitä niinku aika paljon varman päälle pelaavaa. Mm. Mutta sitten kun sulla on sitä ilmaisuvoimaa, mutta myös niinku pelattavuuden määritteitä ehkä vähän uudelleen kasaavaa tyyliin, vaikka Fez. Niin. Tai Minecraft, tai just Journey, jne, niin mun mielestä Sony on tehnyt todella paljon niin kuin erittäin suuren hatun nostoarvosta pohjatyötä ja perustavalantaa sillä saralla, niin mä vaan toivon, että nelosella niin ne olisi sitten vielä enemmän sillä lailla, että artsi fartsi, bring it on. Niin. Koska niillähän oli se diilaus muistaakseni, että ne... Mä en saatanut muistaa väärin. Jos joku tietää, laittakaa kommentteihin alas. Mutta mun mielestä sen Lingering Shadowsin tapauksessa Sonylla oli silloin ainakin se programmi päällä, että tämmöiset pikkudevaajat pysty periaatteessa maksutta, että Sony niinku hoiti sertifioinnin ja tämmöisen puolen, ja sit ne otti jonkun tosi pienen prosentin provikkaa siitä niinku jokaisesta myydystä. Mutta se oli mahis tommosille tosi niinku ruohonjuuritason kehittäjille tienata vähän bakkia. Ja ainakin, vaikka ei tienais mitään, niin ei olisi menettänyt mitään. Niin, se oli joku semmoinen tosi niinku brofist-tyyppinen juttu Sonylta, mitä ne sillä ajaa takaa. Mutta se vähän niinku jäi. Ja mä toivon, että se ei jäänyt sen takia, että esimerkiksi Journey ja Flower osoittautuvat hiteiksi. Ja noit, koska... Se, että nykyään kun on näitä indie darlingeja Telltaleista, That Game Company, ja on niin kuin tosi suuria sukseita tullut tuolta omaleimaisesta ilmaisusta, niin nyt ei unohdeta sitä, että siellä on ne tyypit kuitenkin edelleen, jotka on silleen, että hei, meillä ei ole niin kuin määrärahoja, meillä ei ole resursseja, meillä ei ole nimeä. Mutta skilliä löytyy. Niin, skilliä löytyy ja näkemystä, ja meillä on tämmöinen outo idea, mutta nyt vaan tarvitsisi, että joku on vähän silleen, että tässä on käsi, me nostetaan teitä pikkusen näin, ja sitten katsoo, mitä tapahtuu. Niin. Mä oikeesti toivon, että Sony jatkaisi sitä puolta. Se vähän unohtui tossa. Kyllä mä luulen, ja sit varsinkin nyt kun toi arkkitehtuurikin on yhtenäinen ja kaikkien kanssa, niin kyllä ne kehitystyökalut ja muut niin tulee parantua ihan mielettömästi verrattuna varsinkin Pleikkari 3. Kyllä sieltä on tulossa kuule tulevaisuudessa hyvä juttu. Niin, ja sit kaikki just yhteisöllisyys. Miettii sitä, mitä Media Molecule tekee tossa, että yhteisöllisyys plus sit vielä noi lafkat, joita niin kuin Sonyllakin on siipien suojissa, jotka tähtää sekä yksilölliseen että yhteisölliseen kehitystyöhön, että tuodaan ne luovat työkalut. Niin. Jännä. Pänski. Mennäänkö jatkaa podcastia? Aika jatkaa. Kyllä. Long live ilmaisvoima.